olen Elina Pietilä, olen VPE-palveluissa yrittäjänä, toimitusjohtajana, lähiesimiehenä. Me toimitaan täällä Kemi-Tornio-alueella sekä muutamilla muilla paikkakunnilla ympäri Suomen. VPE-palvelu tuottaa pääasiassa henkilökohtaisen avustajan palveluita. Henkilökohtainen apu on sosiaalipalvelu, jota tarjotaan vaikeavammaisille. Se on vaikeavammaisille maksuton palvelu. Ja siinä joku toinen ihminen avustaa heitä heidän elämässään niin, että he pystyisivät itsenäiseen, oman näköiseen elämään. Olen suorittanut johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinnon vuonna 2021. Kuulin tästä koulutuksesta paikallisilla messuilla, joissa Lappian kouluttaja innosti minut kehittämään omaa osaamista ja meidän yrityksen osaamista. Ja siksi valitsin myös Lappian, joka on meille paikallinen koulu. Johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinnon opinnot piti sisällään asiantuntijaluentoja. Se piti sisällään myös ryhmäkeskusteluja ja oppimistehtäviä ja todella paljon vertaistukea. Opittiin paljon henkilöstön johtamisesta, asiakkaiden johtamisesta, muutoksen johtamisesta ja yrityksen strategiatyöstä. Yksi iso asia itselle oli se, että me opittiin myös itsemme johtamista ja saimme luvan itsellemme olla johtajia. Koulutus antoi paljon lisäarvoa myös meidän yritykselle siinä, että se kirkasti meidän yrityksen minäkuvaa, se kirkasti meidän visiota, meidän strategiaa, meidän missiota, miksi me ylipäätään yrityksenä ollaan olemassa. Ja se antoi myös todella paljon avaimia meidän henkilöstön johtamiseen ja siihen, miten me voitaisiin tukea henkilöstön työhyvinvointia ja työssä jaksamista. Kun me aloitettiin koulu, meillä oli nettisivuprojekti kesken ja aluillaan. Ja opintojen aikana me löydettiin sitten meidän internetsivujen ilmeeseen uusi suunta. Me kirkastettiin myös sitä, minkälainen yritys me halutaan olla. Ja löydettiin se meidän oma identiteetti sinne nettisivuille. Suosittelen johtamiskoulutusta kaikille niille johtajille, jotka ovat niin kiireisiä omassa työssään, että heillä ei ole aikaa pysähtyä pohtimaan sitä omaa johtamistapaansa ja sitä, miten heidän kannattaisi johtaa. Organisaation koolla ei oikeastaan ole väliä, koska tästä koulutuksesta on hyötyä, on organisaatio suuri tai pieni. Itse opiskelin oppisopimuksella omassa yrityksessäni, mutta opiskella voi myös omaehtoisesti. Suoritin opinnot suuressa muutosajassa ja opintojen ansiosta olen myös valmiimpi ottamaan vastaan erilaisia muutoksia, mitä työelämä tuo tullessaan. Yrityksemme on nykyään valmiimpi kasvuun kuin koskaan.